Moi, mä oon Jakke. Moi, mä olen Sepi. Tänään tutustutaan suurjännitteeseen ja auton akkuun. Autoissa yleensä talvella akut tyhjenevät helposti, jos joku sähkölaite jää päälle. Nyt jos auto on pysähtynyt tällaisen suurjännitteen tolpan viereen, voidaan näppärästi ottaa suurjännitteestä akkuun lisää virtaa. No niin, katsotaan mitä tarvitsemme. Jokaisessa autossa on varmaan mukana tällaiset tolppakengät. Nämä ovat valmistettu pyörätelineestä. Toinen laite, mitä tarvitsemme, on tämä rele, jonka rakensimme viime kerralla, kuten muistatte varmasti. Tässä tuosta suurjännitteestä 25 000 volttia voidaan muuntaa 18 voltiksi, josta akku saa virtaa. Laitetaan se vielä toistaiseksi tuohon. Nyt Sepi, sinä voisit varmaan jo lähteä kiipeämään tolppaan ja minä selitän sillä välin tässä muita tarvikkeita, mitä tarvitsemme. Suurjännitejohto tarvitsee katkaista. Tässä ovat tällaiset aivan normaalit katkaisupihdit, joilla sitten Sepi katkaisee linjan. Ja sitten täältä apikopihdit, kuorintapihdit, joilla johto kuoritaan ja siitä sitten saadaan virtaa. 25 000 volttia on paljon, jotenka siinä kannattaa olla varovainen ja Sepi onkin varustautunut tämmöisellä kumipohjaisilla kengillä. Ja tekniikka onkin aika helppoa tämä kiipeäminen. Siinä tuetaan vartaloa tämmöisellä narulla ja noustaan tolppakengillä ylöspäin. No niin, katsomme vielä tätä relelaatikkoa. Tästähän lähtee nyt tämä paksumpi johto tuonne ylös suurjännitteeseen. Ja toinen asia, mikä kannattaa aina katsoa sitten on tuolla akussa plus- ja miinusnavat. Jakke! Joo? Antaisitko ne katkaisupihdit? Joo, siellä ollaan nyt edetty jo niin pitkälle. Kyllä. Hyvä. Tuossa ole hyvä. Kiitos. Nyt tämä vaihe onkin sitten sellainen, missä kannattaa olla varovainen. Sitten katsotaan vielä näitä puristusjohtoja, jossa... Mihin se lähti?